Mitä Jyväskylän yliopistolla on tarjota pelien tekemisestä kiinnostuneille ihmisille? No, Jyväskylän yliopistollahan on tarjolla tosi paljon peleihin liittyviä asioita. Meillä on nyt uusin avaus tällainen pelit ja pelillisyys nimikkeellä oleva maisterikoulutus. Eli ihan suoraan niin kuin pelialan yliopistotutkinto ensin kandidaatiksi ja sen jälkeen sitten pystyy lukemaan maisteriksi siinä niin kuin pelipuolelle. Pelit on mukana alusta lähtien siinä opiskelussa, eli kun meille sattumalta tulisi opiskelemaan tietotekniikan laitokselle, niin siinä aloitettaisiin ohjelmointi yksi kurssi ihan sillä, että tehdään peli siinä kurssin aikana ja sitten se niin kuin lähtee. Mitä teidän pisteellä on tarjota Assembly-kävijälle? No, tässä sponsoripisteellä niin meillä on ensinnäkin karttia täällä, jota voi siinä pelailun lomassa tulla nauttimaan, mutta tietysti meillä on täällä kovasti sitten tietoa siitä, että mitä se informaatioteknologian opiskelu sitten on ja että mitä meillä on tarjota nyt sitten erityisesti näistä peleistä kiinnostuneille. Pisteellähän meillä on pelattavissa näitä meidän opiskelijoiden tekemiä pelejä ensinnäkin monelta kurssilta ja niitä voi ihan päästä kokeilemaan, että minkälaisia meidän opiskelijat pystyy tekemään. Teillä oli jotain nuorten kursseja kanssa kesällä. Kerroksä niistä? Joo, meillä on nyt pyörinyt useita vuosia sellainen nuorten peliohjelmointikurssi, johon siis ihan niin kuin tämmöiset yläkouluikäiset voi hyvin tulla lyhyelle kurssille tekemään sielläkin oman peliin. Et se on tietysti lyhyt kurssi ja vielä vähän alkeellisempaa kuin mitä sitten siellä varsinaisissa opinnoissa se ensimmäinen kurssi, mutta sielläkin jo sitten pääsee tekemään ihan oman pelin. Meidät löytää tältä sponsorialueelta ja siinä on tällainen IT-logo siinä Sermissä ja siellä pelivideot pyörii.